Hei hei, nimeni on Sauli Tiitta. Tervetuloa seuraamaan tässä Fischer Fridaysissa Fischerin peliä, jossa hän pelaa Efim Gelleria vastaan. Tämä on pelattu Bledissä 1961. Ja Bledissä on aikaisemminkin itse Fischer ollut pelaamassa. Ja Bledihän on kaunis, tämmöinen kesänviettu paikka etenkin. Ja itse olin siellä tuossa 5 vuotta sitten, kävisi siellä sakkikisan jälkeen. Siellä on ollut kisoja paljon ja ollut vissiin yhdet sakkiolympialaisetkin joskus. Kaunis paikka kyllä, suosittelee. Eli ei muuta kuin lentokone vaan Slovenia ja sitten siitä sieltä Slovenia pääkaupungista noin tunnin ajomatka, niin se on aika lähellä siellä. No niin, mutta Efim Geller, tiedätkö kuka hän on? No monelle ehkä se ei sanonut paljon mitään. Mutta hän oli erittäin kova sake suurmestari, suurmestariksi korottu 1962. Eli tämän jälkeen, tämän kisan jälkeen tavallaan kohta puoleen sitten. Mutta hän oli suurmestari, hän oli parikymmentä vuotta tosi pitkään ihan maailman huipulla, 10 parhaan pelaajan joukossa 1960-luvulla, niin Botvinnik sanoi ehkäkin jälkikäteen, että hänen mielestään Geller oli maailman paras pelaaja silloin. 1960-luvun lopulla hän on paljon ehdokasotteluissa, mutta ei koskaan ihan napakymppiä saanut. Mutta hän oli myöhemmin sitten Boris Baskin valmentaja tai adjutantti tuolla MM-ottelussa Reykjavikissa 1972. Ja myöskin tuli Karpovia auttu hänen MM-otteluissaan. Ja esimerkiksi jos ajattelee, mitä hyviä pärjäsi turnauksissa, hän on etenkin turnauspelaaja, että ei niinkään tämmöinen yksi vastaan yksi pelaaja ja näin, niin hän esimerkiksi pärjäs, hän oli positiivinen tulos esimerkiksi Mihail Botvinnikkiin vastaan, voitti 4-1 häviö vaan, ja Smysloviakin vastaan plus tulos, Petrussania vastaan plus tulos, Fischeria vastaan plus tulos, ja hän pelasi monia menneitä ja tulevia maailmanmestareita vastaan, pärjäs tosi hyvin. Kova kaveri kyseessä, ja hän lähti pelaamaan tässä pelissä semmoista aika super terävää avausuutuutta. Lähdetään peliä seuraamaan. Eli mulla oli vielä pahoittelun, mulla oli kuva tästä Gelleristä. Tämä on kyllä jo 1970-luvun loppupuolelta. Niin tässä on tämä Efim Geller. Kyllä, kyllä. Se kuoli sitten tuossa 1998, 73-vuotiaana. No niin, mutta E4 alkoi. Fischer lähti liikkeelle ja sieltä tuli E5. Ja tämä menee tähän espanjalaisia avauksia, mitä lähinnä Fischer vaan pelaski. A6. Ja Fischer sitten jossain välissä tykkäsi lyödä tänne C6. Mä en nyt kyllä valitettavasti muista, oliko tätä ennen vai jälkeen, mutta jossain välissä tykkäsi sitä lyödä ja kehitti tätä avausteoriaa aika pitkälle eteenpäin. Ja kohta me palataan tähän itse asiassa, mutta tässä pelissä tuli lähetti A4. Sitten D6. Tämähän ei ole ainoa todellakaan, mutta yksi mahdollisuus pelata D6. Ja tornitus lähetti G4. Tällaista Efim Geller tykkäsi pelata. Tämä nyt on tietysti mahdollista, mutta ei nyt pakollista tulla tällä kiinnittämään. Eli musta aika aggressiivisesti lähtee tässä syökkäämään. Ja näihin aika usein, kun lähetti tulee kiinnittää ratsua, ei pelkästään tässä avauksessa, niin kannattaa aika nopeasti tehdä tämä housutilan siirto, tai sitten sitä ei ehkä ei tehdä ollenkaan. Jossain avauksessa käy sillä lailla, että jos tässä nyt tulisi D3 ja musta pelaisi D7, se ei ole kyllä paras siitä, mutta kuitenkin niin voi olla, että jossain avauksessa voi olla, että tänne päästään stuuraamaan. Mutta ei nyt haska kaikissa, mutta eikä tässäkään todellakaan, mutta usein se pelataan aika heti se sotilas H3, jos sitä aiotaan pelata. Ei nyt ihan kaikkea päde, mutta aika usein. No nyt tässä olisi mahdollisuus pelata tällainen. Tämä ei tullut pelissä, tämmöinen kuin H5. Tämä asematyyppi, katsokaapas tätä ja verratkaapa. Että, koska tässä on tämmöinen enemmän, minulle tutumpi on tämmöinen muunnelma, että syödään lähetillä CQT, D-lyö, linnoitus, lähetti G4, H3 ja H5 tässä. Tässä on nyt vähän erilaiset se, että täällä on lähetin vaihtunut ja valkoiselle ja valerotus lähetti ja näin. Mutta tässä tämä on erittäin suhteellisen hyväksi todettu. Tämä H5 sen pystyy pelaamaan ja muistan jotenkin suomalaisikin pelaajia tällä lailla pelanneen peliä mustilla. Terveisiä sinne Akaaseen Ollille, muistaakseni näin olet pelannut. Niin tämä on erittäin taktinen ja mielenkiintoinen, mutta nyt jos tulee tämä H3 tässä asemassa, mitä tässä pelissä tuli, eli tässä ei ole lyöty CQT ollenkaan,
niin tässä voi myös H5 yrittää, mutta tämä ei ehkä tässä toimi niin hyvin. Valke tekee parhaiten, kun se ei mene lyömään tätä lähettiä. Jos se lyödään, ihan vain esimerkkinä, jos vaikka ratsu väistää, niin tässä tulee jo Matti Hollin, jolta täältä tullaan. Ja täällä on niin kuin Mattia tulossa, eihän näin voi pelata, ja sitten jos Valke tekee henkireikää tuolla kuninkaalle, niin aika tyypilliseen tapaan, niin sitten vaan G3 ja Mattia sieltä tulee. Sitä ei todellakaan kannata yleensä lyödä ainakaan heti pois. Ja jos tässä tornia yhtä yrittää pelata, niin tällä on joku peli mennyt. Tässä oli, niin, ja kunkku lähtee karkuun ja musta on aika hyvä etu tässä. Eli sitä ei kannata lyödä sitä lähettiin, vaikka sitä just tuhattiin, vaan avata keskustaa. Nyt hyvin tyypillistä. Jos te olette saaneet tornitettua kuninkaan turvaa ja vastustaan kuningas on vielä tällä E-linjalla, niin sitten kannattaa yleensä pelata keskustassa yrittää vaihtaa näitä sotilaita täällä näin. Niin tämä johtaisi sitten, niin kuin Fischerkin osoitti tässä kirjassaan, niin etuun. Tosin tämä on siis huono, tämä ratsulia D4, tätä ei kannata pelata. Koska nyt me lyötään, se lähetti. Ja se idea on se, että jos lyödään, niin sitten me voidaan mennä ratsulla G5. Eli nythän se blokkaa ton daamin pääsin tänne H4 ja lähetti suojaa ton ratsun. Ja sitten tässä on vissi musta paras ratsu H6 ja valkea pitäisi olla ainakin jonkinlaista etua tässä. Mutta ei nyt mennä siihen, koska silleen peli ei mennyt, vaan Efim Geller pelasi lähetti H5. Ja nyt tuli C3. Tää valmistelee D4 ja sitten se estää ratsun tulo tohon samaiseen ruutuun ja näin. Niin se on ihan hyvä siirto ja tässä pitäisi sitten pelata. Tässä on sit myöhemmin pelattu. Tää kirjassakin sanotaan tässä kirjassa, että tämä oli suunnilleen kumous tälle koko avausmunelmaan, mitä Fischer tässä tekee. Että se ei pelkästään voi pärjää tässä pelissä, vaan se myös kumota avausuutuille tai tämän avaukseen munelman. Ja tässä se tulee lähtien siis kaupalle parempi, niin valkeuttaa tuon keskusta haltuun. Ja tämän jälkeen niin valkeen on tässä pieni etu, mutta tämä peli olisi kyllä vielä ihan vielä auki lopputulos. Mutta nyt Efim Geller laitetaan sen dami F6. Ja ideana on painostaa tämä F3, ja ei se nyt aio daamin sinne lyödä, mutta se kuitenkin painostaa. Joten se on aika hauskasti tässä kirjassa sanottu, että Kelleri näytti erittäin iloiselta, kun hän teki tämän uutuuden. Tämä on niin kuin uutuus, tämä daami F6. Ja se on hyvä, että on tässä vaiheessa vielä iloinen. Niin oli hyvin iloinen, kun teki tämän siirron. Ja nyt tulee se hetki, mikä minua ilahduttaa. Kun valkea voi pelata siirron, jota mä tykkään paljon pelata, ja sit se on jopa hyvä. Niin se on aika ilahduttaa mua kovasti. No nyt tässä on tämmönen kiinnitys, ja tietysti valkea on tornittanut, se on totta. Niin yleensä silloin, jos ollaan tornitettu kuningasta, niin ei pelata oman kuninkaan edes sotilaita eteenpäin. Se on siis yleisen perusperiaate. Mutta eikö se ole semmoinen, että poikkeus vahvistaa säännön? Eli nyt valkoinen pelaa G4, ja se on hyvä siirto. Ja ihanaa, kun saa tehdä siirron G4. Se on mun spessu favoritti, jopa siirrossa yksi. En suosittele, älkää te vaan pelatko. Niin se voi pelata ja se on jopa hyvä. Se tietokonekin tykkää ja Fischerkin tykkää ja laittoi ihan huutomerkki. G4 huutomerkki, ihanaa. No niin, lähetti väistää. Nyt on kunkkuasema huono. Yleensä aika usein, kun tulee tämmöinen, niin musta pyrkii pelaa sitten H5 kohta ja pyrkii täältä avaa sitten hyökkäystä. Ja jos se onnistuu, niin se olisi aika vaarallista. Mutta nyt kun musta on vielä kunkku keskellä, niin tässä kannattaa palata keskustassa. Tuli D4, tämäkin oli huutomerkki, että tämä on uhraa sotilaa, mutta valkoinen avaa keskustaa tuossa aika tehokkaasti. Ja Efim Geller niin edelleen tämän siirron jälkeen näytti iloiselta Fischerin mukaan. Vielä on iloinen. Tässä ei mitään hätää ole vielä. Ja nyt se uhkaa voittaa ratsuja. Ratsuja ei kannata liikuttaakaan ja näin. Mutta tuli ratsu BD2. Suojaa ratsun ja uhkaa lähettiä. No nyt sitten ehkä voisi ajatella, että olisi ollut järkevää päältä tällä lailla vaihtaa toi ja yrittää sulkea tuota keskustaa, mutta se ei oikein onnistu. Jos tälleen tulee, niin valkoinen repäisee tuon keskusta auki siirrolla C4 ja nyt sitten tästä tulee aika lailla pahaa hyökkäystä valkoiselle. Eli tämä on erittäin iso etu valkoiselle. Mutta sitten kuulemma myöhemmin, vuonna 1964. Tämä oli pelattu 1961, niin 64
Medina niminen pelaaja Smyslovi vastaan pelasti tätä samaa muunelmaa ja paranteli sitä pelaamalla, lähetti D3. Mutta tämä ei nyt kyllä ollut kuulemma vissiin hirveästi parannus, mutta idea oli pelata näin ja nyt sitten kohta tulee ehkä sotilas E4 ja näin. Ja Medinan mielestä olisi ollut pelikelpoista, mutta valkoilla on aika loistava siitä, kun torni E3. Ja tässä on nyt se, että tämä lähetti tässä yritti jopa suojella tonne, sitten oli ehkä mennyt joskus tänne, mutta nyt alkaa niin kuin nämä, tulee ehkä tämmöistä daamia kohta ja sitten lyödään tonne ja kaikenlaista tulos ratsuja neljää ja riippuu jos mihin tuo lähetti menee tosta. Ja näin, niin valkeilla on iso etu tässä. Ja näin Smyslov pelasi vuonna 1964. Mutta tässä tuli lähetti G6. Tämä oli vieläkin vissi, oli näinpä lukee milloin se hymy alkaa hyytymään. Ja no joo, ei se tässä ei nyt saa, oliko se nyt hyvin tyytyväinen. No niin, vaihtaa tämän. Saatu kuningatarpuolen sotilaat heikoksi ja se osoittaa nyt, että musta ei kyllä sinne voi tornittaa oikeastaan, että se ei vaan nyt onnistu. Valkee sitten, tässä olisi voinut pelata sen daamia 4, jota Fischer ensi pari viikkoa pelin jälkeen harmittelee, että se ei pelannut tätä. Mutta tässä on tämmöinen kunkku D7, joka kyllä säilyttää valkella edun, mutta tätä voi yrittää pelata. Ja tässä sitten ehkä tulee lyöntiä ja kyllä tässä valkella etu on, mutta näin olisi myös voinut kyllä pelata. Mutta sitten toinen, mitä tietokone tykkäsi, kun mä tässä kattelin, niin oli tämmöinen torni E1, vaan tämmöinen asemallinen. Lähdetään vaan E5 uhkailemaan. Tässä tietokoneen mukaan paras olisi pelata tällä lailla. Eli yrittää estää, ettei tuo asema avaudu. Mutta sitten jonkun tällaisen jälkeen, niin tässä on valkeilla aika iso etu. Ja sillä on hyviä paikkoja ratsulla. Ja tämä tummertunen lähetti tulee aika hyvin peliin ja johonkin. Ja mustan peli on aika lailla jumissa. Että kyllä tämä olisi ehkä voinut olla se jopa ehkä tehokkain kiinni, mutta valkoinen lähti lyömään. Tietysti vähän huono puolella nyt, jos tämä D-linja tässä aukeaa, niin muut musta sen saa. Mutta mustan kuninkaalla on se iso ongelma, että mitä sä aikoo tehdä. Tulee ratsulle E5. Mieletön, wow. Mutta se ei ehkä ole ihan niin mieletön. Mutta jos se daamilla lyö, niin sitähän tulee torni E1 ja täältä menettää kuningattaren. Erittäin hyvä esimerkki koko tämä avaus ja koko tämä pelikin siitä, että kannattaisi tornitusta ja ajoissa ja ehkä yrittää välttää tämmöisiä kuningatarseikkailuja pelin alussa, että siinä voi käydä vähän huonosti. Mutta musta sitten kehitti lähetin ja tässä on kuitenkin ideana, että jos musta nyt saisi sitä hyökkäystä täällä aikaiseksi, että täällä musta valkeen kuningasta kimppuu, niin se olisi aika hyvä juttu. Tässä olisi kyllä voinut palata ratsu DF3 ja valkeella olisi kyllä ihan hyvä etu. Mutta ja mitäs tää on vielä on hymyä. Vielä tässä vissi hymyillä. Se on hyvä kun hymy löytyy. Mut nyt valkea teki aika yllättävän siirron. Se löi tänne G6. Ja siis ihan periaatteessa musta haluaisi lyödä sotilaalla, koska sehän saisi tornin mahtavasti hyökkäykseen. Mutta täältä tulisi tämä ratsu E4 uhaten kuningatarta. Kuningatar pitää väistää. Ja sen jälkeen niin tästä saa vähän liian hyvän pelin valkoinen. Voi lyödä, lähetti F4 tornia, pakko palata melkein D5 ja kunkku G2. Ja tässä ei musta nappulat oikein toimi kovin hyvin. Ja tässä muun muassa tällainen manööveri on aika varmaan kiva kohta, että kunku tuli tuossa siis suojaa tuota H3, niin tässä on aika hyviä reikäjuustoja tuossa mustan asemassa. Valkea aika iso etu kyllä. Kyllä tämä jotenkin ehkä olisi ollut parempi kuin tämä daami lyö G6. Tässä on nyt idean daami lyö G6. Tietenkin me lähdetään pois tuosta ratsuhaarukasta tai tuosta uhkauksesta, mutta myöskin, että ollaan pelaamassa sitten H5 ja yrittää lyödä tuonne G4 ja hyökätä sitten. Tämä on niin kuin aika lailla niin kuin kaikki tai ei mitään. Tämä mustan pelityyli kyllä tässä näin. Että hyökkäys, hyökkäys ja hyökkäys. No, nyt tuo tornisakki tuli. Ja jos siihen ratsun laittaa väliin, niin sitten tällehän ei voi pelata ja oikein linnoitusta voi tehdä, koska vaihdetaan kaikkia ratsu tippuun. Ja se ratsuväli ei sinänsä ratkaise ongelmia, mutta eipä toi kunkku F8 ratkaise, joka oli pelijatko.
ratsas C4. Ja nyt musta lähtee täältä hyökkäykseen. Jos se saa tuo hollin auki ja hyökkäystä, niin sitä se on hyvä. Mutta ehtiikö musta siihen? Valkoinen vaihtaa tuon mustaan hyvän hyökkäyslähetin ja myös puolustuslähetin pois. Ja tulee lähetti F4. Ja D6 nyt on uhattuna kahteen otteeseen. Näin. Ja sitten nyt tuli ehkä se viimeinen virhe ainakin Fischerin mukaan ja ehkä tietokoneenkin mukaan torni D8 jos pitää pelata ja daami E2 on vaan silleen vähän hyvä siitä, koska nyt mustalla ei oikeastaan liiku mikään ja mikään nappula oikein liiku. Ja kuulemma muuten tässä HLY G4 siirrossa, niin musta käytti tähän aika noin 40 minuuttia. Tässä on nyt esimerkkinä, että eikö niin, se ei vielä tullut, joo. Eli kohta tulee se HLY, tämä oli vaan muunnelma toi. Sori, me otinkin vähän kesken siinä muunnelmassa. Niin jos tulee näin, niin musta on yllättävän auto, koska se ei oikein liiku paljon mitään. Mutta F5 oli tietokoneen mukaan paras. Sitten tästä päästään vaihtaa kuningattaret mustan toimesta, mutta sotilasasema on auttamattoman huono ja mustan nappulat on auttamattoman upseerit huonosti, niin vaikka tässä on sotilas enemmän, niin se ei ole enää kohta enemmän ja tässä on valkella iso etu. Tuli Davis heti ja tämä nyt vaan häviää aika nopeasti. Mutta tämä näyttää kyllä suhteellisen sitkeältä kyllä tämä kaiken kaikkiaan, mutta valkoinen tulee täältä B3 sisään. Ja tässä on muutamia ideoita. Daami voisi tulla ehkä tälle diagonaalille, joka ei näytä yhtään huonommalta. Se on aika vaarallisen näköinen tuo diagonaali, mutta sitten voi olla tuo ruutu tuolla, tuo B7 voisi vähän kiinnostaa myös tuota valkeen kuningatarta. Ja nyt sitten jos olisi tullut esimerkiksi ratsuja 7, joka näyttää aika luonnolliselta, niin se on suht helppo tapa voittaa. Ja se helppo tapa on tällainen. Lyödään ratsu pois. Sitten on shakki ja kunkku on ongelmissa. Ja se tornitus olisi poikaa. Niin saisi noin. Tornituksessa usein on hyvä juttu se, että ne tornit suojaa toisiaan. Toki ei näissä ruudussa, mutta kuitenkin. Niin nyt kunkku ei voi tännekään tulla, koska sitten sieltä taitaa tulla vähän se. Niin, tuotahan tulee tuommoinen aika paha shakki. Peli aika lailla. Siinä. Olisi se muutenkin siinä. Eli tuo daami B7 kyllä lopettaa pelin tämä haarukka. Koska se on käytännössä haarukka, koska kuninkaan pitää melkein mennä alariville ja sitten se tippuu. Ja ei näin. Eli ratsu E7 ei toimi. Niin musta nyt yrittää vielä tuosta hyökätä. Hyökätä noin. Ja nyt täytyy kyllä sanoa, että aika coolisti pelaa Fischeri. Tässä olisi ollut mennä niin maailman helpoin ilmainen ratsu. Se oikeasti todella helppo ilmainen ratsu. Todella helppo ilmainen ratsu. Tuo on niin helppo ilmainen ratsu, että olisi varmaan tehnyt mieli pelata. Tämän jälkeen valkeen kyllä tätä voittaisi varmasti. Mutta Fischer ei kelvannut ilmainen ratsu. Koska Fischer halusi myös tornin kaupan päälle. Hän halusi sekä sen ratsu että tornin myös. Aikamoinen kaveri. Ja löydättekö tavan, miten Fischeri tässä on ahaneesta ahaneen ja tulee ja hyökkää kimppuun. Sehän on juuri se daami B7. Ja nyt tässä on ongelmana, että kun tuonne musta siis löi G4 ja valkeen palaa daami B7, niin tälle mustan tornille ei oikein ole mitään hyvää ruutua. Sitä ei pysty suojaamaan millään. Kaikki menee pieleen oikeastaan. Et jos nyt esimerkiksi tulee tänne, niin eiköhän se voi vaihtaa ja pelata vaikka täältä shakin, niin sehän on shakkimatti. Shakkimatti, kiitos pelistä. Musta yritti tuottaa tuossa paljastussakin. No miten nyt on? Olisikohan tää kunkkuhoiksi tosi hyvä sieltä, mitä sä mieltä oot? Joo, älkää sinne tulko, tuolla on Matti. Mutta Fischer kylmä viilästi vaan lähetti väliin. Täällä on niin pahoja ongelmia täällä mustalla, että tää ei haittaa, että toi lähetti on kiinnitetty. Ja nyt sit musta, mihin se nyt torni voi liikuttaa? Just puhuttiin sit, että toi ei ollut kovin hyvä toi ruutu, toi E8.
No se pelasi sen D8. Ja nyt Fischeri pelasi pelin viimeisimmän siirron. Ja mikäkään se voisi olla. Viimeinen siirto, 22 oli. Ja tässä vaiheessa muuten varmaan on niin kuin hymy jo hyytynyt. Ei tässä jossain välissä sanottiin, milloin se hyytyi, mutta se... se oli vissiin vielä Daamilio G6 jälkeen vielä oli tyytyväinen. Eikö silloin se lopetti? Eli peli tässä vaiheessa se ei enää ollut iloinen. Mutta mennään nyt tähän loppuratkaisuun. Mikä oli Valkean viimeinen siirto tässä pelissä? No sehän oli Daamin periaatteessa paluuteema, eli Daamin B4 shakki. Sieltä tuli shakki ja luovutettiin, koska nyt sieltä ei mene pelkästään tätä ratsua, vaan sieltä menee myös toi torni. Ja eihän tässä ole mitään. Sitten voi tehdä tuon daamishakin, ja jos menee takaisin kuninkaalla, niin eiköhän se matti ratkaise. Jos laittaa daamin väliin, niin nappula on vaan liikaa. Eli aikamoinen nyt tyrmäys kyllä tässä avauksessa Efim Gelleriä vastaan. Tämä ei mennyt ihan nappiin. Se on hyvä esimerkki siitä, että kun avaukset on niin kuin aika tärkeä pelata hyvin ja taktiikka olla hallussa. Joo, onneksi olkoon Robertille ja kiva, että voitti Efim Gellerin. Vaikkakin sitten myöhemmin Geller voitti kyllä Fischeri enemmän kuin toisinpäin. Eli Geller oli paha vastus kyllä Fischerille, mutta tähän oli aika yhteen maaliin. Jees, hyvä perätä jatko kaikille ja kiitos kun tulit katsomaan. Jos tykkäsit, niin muista laittaa peukkuu. Jos tykkää, niin dislikea, peukkuu alas ihan siitä vaan. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistäkää nyt tilaukseen. Se voi muuten tehdä sille tilakanavan, mutta ei sitten tunnet spämmeä. Tutustukaa tähän vaihtoehtoon. Olisi kiva saada lisää tilaajia kanavalla. Kiitos teille kaikille katsojille ja kuulijoille. Moi moi!